Mikähän hahmo sitä tänään olisi? Ehkä Jack Sparrow. Tai Selena Sardotien. Herttokuningatar. Hämähäkkiin nainen on aina varma valinta. Tai Batgirl. No, koska on peliviikko, niin tehdään joku selkeästi pelihahmo. Ja tehdään Princess of Zelda. The Legend of Zelda-peleistä. Kaikki mitä mä tähän käytän, lähestulkoon kaikki, on sellaista, mikä on hankittu joko kirpparilta tai saatu jostain, ei ostettu valmiina. Eli Zeldalle tulee alle tällaiset ihan vähän nahkaiselta näyttävät housut. Musta tällä kertaa. Sitten valkoiset paijat, mulla on täällä alulla toinen paija ja päälle tulee tällainen kiva. Sitten tää varsinainen Zeldan paita löytyy kirpparilta tämäkin. Ja nää on myös tämän lahjapaketista nää nautat. Noin, se mahtui vielä päälle. Sitten seuraa tämä komediaosuus, mitä saa heittää tuubihuilin päälle. Ehkä mä en näytä sitä tuolla. Lapin perältä löysi tällainen nahkaessu. Sekin sopii Zeldalle. Tosi vanha perukki, saatu jostain äitiltä. Perukkisukka on tällä kertaa ihan oikea perukkisukka, mutta esimerkiksi sukkahousu ja siitä housu. Sitten bootsit. Zeldallahan ei oo varsinaisesti ehkä bootseja, mutta nää kyllä ajaa nyt saman asian. Sitten korvat, jotka on lainattu työkaverilta. Sori Mia. Onneksi Zeldalla ei oo kovin monimutkainen meikki, koska ylläri en oo kovin kärsivällinen tai hyvä meikkaamaan. Tällainen vanha kalavalakoru saatu joskus ex-poikaystävältä, että jäipä siitäkin jotain käteen. Onhan Zeldalla valkoinenkin puku. Ai niin, mutta nyt töihin.